Retkeä suunniteltaessa kartat antavat ennakkotietoja siitä, millaisia vesistöjä vaelluksella voi tulla eteen ja millaisia mahdollisia ylityspaikkoja niistä löytyy. Ylityspaikkoja voivat olla sillat, kahlaamot, venelossit ja mahdolliset jopa venekyydit. Vesistön ylityksissä on aina riskinsä, jotka kannattaa ottaa huomioon. Varautua voi muun muassa pakkaamalla tavarat tai ainakin varavaatteet ja elektroniikkalaitteet vesitiiviistä. Me tästä yli mennään! Rinkan sisältö on aina hyvä pakata vesitiiviisti vaikkapa muovipussiin, jotta vältetään mahdollisilta varusteiden kastumisilta. Joskus on vesistö niin syvä, ettei sen yli voi kahlata tai hypätä. Silloin voi tehdä rinkoista ja laavusta tai teltan maavaatteesta rinkkalautan, jolla puro tai joki ylitetään. Lautalle asetutaan vatsalleen makuulleen ja siitä poistutaan ryömimällä. Toinen mahdollisuus on pakata reppu tai rinkka vesitiiviisen pussiin ja kuljettaa se uimalla vastarannalle. Ylitystapoja on muitakin kuin yllä kuvatut, mutta muutamalla hyvin opetulla tavalla pärjää. Ylityksessä rinkan lantiovyö on pidettävä auki, jotta rinkan saa helposti selästä, mikäli kaatuu veteen. Tukisauvoista tai köydestä on hyötyä kahluussa. Sauvalla tai sauvoilla voi muun muassa kokeilla pohjan olosuhteita. Kahlu on myös turvallisempaa, kun käytössä on pari ylimääräistä jalkaa. Ylityksessä tukisauva on tuettava aina ylävirran puolelle, jolloin virta painaa sitä tukevammin pohjaan. Kerrallaan siirretään vain yhtä jalkaa tai tukisauvaa. Jokaisella askeleella haetaan jalalle tukeva alusta. Tukena voi myös olla retkikaveri. Vesistön ylityksessä voi käyttää apuna myös köyttä. Tällöin ryhmänsä kokeneen laittaa köyden puun ympäri ja lähtee ylittämään virran ensimmäisenä turvaköyden kanssa. Vastarannalla hän sitoo köyden molemmat päät puuhun kiinni. Sen jälkeen muut ylittävät virran tukeutumalla turvaköyteen. He liikkuvat aina köyden alavirran puolella, etteivät kaatuessaan sotkeutuisi köyteen. Kun viimeinen on ylittänyt virran, vedetään köysi takaisin. Köyden avulla tuettuna voi ylittää virran myös kaatunutta puuta tai muuta vastaavaa myöten. Ylityksen jälkeen on hyvä pukea lämmintä ja kuivaa vaatetta päälle flunssan välttämiseksi ja retken miellyttävyyden ylläpitämiseksi. Mutta viisas pääsee vähemmällä. Ota huomioon ylityksissä. Tutustu reittiin etukäteen ja varaudu mahdollisiin vesistön ylityksiin.
Käytä ylityksessä aina harkintaa ja malttia. Valitse huolellisesti turvallinen ylityspaikka, vaikka joutuisitkin käyttämään kiertoteitä. Käytä kahlujalkineita. Kulje viistosti vastavirtaan, jolloin pystyt paremmin ottamaan huomioon virran voimakkuuden. Virran voima ei pääse horjuttamaan tasapainosi niin helposti, jos et nosta jalkasi turhan ylös pohjasta. Siirrä vain yhtä jalkaa tai sauvaa kerrallaan, jotta tasapaino säilyy mahdollisimman vakaana. Keskity huolella kahluuseen myös loppuvaiheessa. Älä hyppää kiveltä toiselle, ettet liukasta. Älä kahlaa virtaavassa vedessä syvemmissä kuin korkeintaan polveen saakka ulottuvassa kohdissa.